Violetti. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletubbies. Hei, hei. Teletubbit telmimään. Teletubbit telmimään. Piivitaavi. Piivitaavi. Hipsu. Hipsu. La la. La la. Bye. Teletubbit, teletubbit sanovat hei, hei. Hei, hei. Iso, iso Lali. Iso. Upsis. Minne teletapit menivät? Eräänä päivänä teletappimaassa tappipuhelin soi. Puhelimessa vilkkui violetti valo. Violetti valo. Kenen vuoro vastata tappipuhelimeen? Vain vuoro vastata. Lala vuoro vastata. Oi ei. Hipsun vuoro vastata. Hipso. Hipso. Oi ei. Oli Tiivitaavin vuoro vastata tappipuhelimeen. Tiivitaavi vastaa puhelimeen. Tiivitaavi vastaa puhelimeen. Tiivitaavi vastaa. Hei, Tiivitaavi! Hei, hei, tappipuhelin! Tiivitaavi, on tappipuhelintanssin aika! Oh, Tiivitaavi, tappipuhelintanssi! Tiivitaavi, tappipuhelintanssi! Ring, ring! Ring, ring! Tiivitaavi! Hei, hei, teletapit! Hei, hei, tappipuhelin! Sinne meni! Upsiiis!
Haha, Tiivitaavi. Hipsuu. Lala. Bye. Oh. Tiivitaavi. Hei hei. Neuloa minulle kaulaliinaa. Noin. Mikä on lempivärisi? Violetti. Sitten kierretään lankat tuolta. Tykkään tummasta ja vaaleasta violetista. Nyt neulotaan nurin kas noin. Violetti on mahtava väri vai mitä? Joo. Kaunis väri. Mummi, iso mummi ja täti tykkäävät neuloa. Minäkin opettelen. Sitten kierretään taas lanka tuolta. Joo. Hyvä. Ja sitten vedetään läpi. Vau, hienosti. Tehdään samanlainen. Eli puikko tuonne. Kierrä lanka. Kierrä se puikon yli. Neulominen on hankalaa. Katso, onko korissa lisää lankaa. Onko siellä lisää violettia? Joko? Täällä on paljon violettia lankaa. Tykkään violetista. Löysin lankaa. Oi, kiitos paljon. Kiva. Meistä on kiva neuloa yhdessä. No niin. Haluatko sovittaa? Joo. Kas tässä. Oh, vau. Tykkäätkö siitä? Jaa. Pyöräädäppäs. Hienoa. Violetti kaulaliina on mahtava. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Uudestaan! Hei hei! Hei hei! Hei! Noin, kierretään lanka puikolle. Mummi neuloo minulle kaulaliinaa. Noin. Mikä on lempivärisi? Violetti. Tykkään tummasta ja vaaleasta violetista. No niin, pyörähdäpäs. Kiitos, mummi. Vau. Violetti kaulaliina on mahtava. Hei hei! Hei! Teletaaperoiden nukkuma-aika! Teletaaperoiden nukkuma-aika! Teletaaperot nukkumaan! Nukkumaan. Teletaaperoiden oli aika mennä nukkumaan. Teletaaperot nukkumaan. Nukkumaan ruuruu. Ruuruu. Nukkumaan duulidi. Duulidi. Nukkumaan mimi. Nukkumaan nini. Nini. Teletaaperot menevät nukkumaan. Teletaaperot nini herää. Ei. Nukkumaan nini. Nukkumaan nini. Teletaaperot nukkuvat nyt. Shhh.
Teletaaperot nukkuvat. Teletapit pitävät teletaaperoista paljon. Kivat teletaaperot. Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Iso hali. Teletapit nukkumaan. Ei. Hei, tiivitaavi. Hei. Hei, hipsu. Hei. Hei, laalaa. Hei. Hei, pai. Hei. Hei, teletapit. Hei. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei.